Lempi vai mikä se pitää? Ei hän tuu sä vaan. Eli mä sanon, että onko nimesi Lempiä. Niin siinä kun mä nostan, niin mä sanon, että Lempiä. Mulla on vähän keskittynyt. Täällä näyttää hyvä. Niin joo, täällä on kyllä tehty töitä kovastikin. Kyllä se. Meillä on jo ruokatunti, toisella on aamupala vastakin. Tässä pitkän pohjassa vähän kuumaistinkin, että meillä on hyvä alle ajoitettu. Niin, joo. Joo, siinä sitten Renen kanssa pelataan kivikautinen pizza. Ruokitaan perus. Kiviset ja sanat, poikani, tee paremmin kuin minä. Älä muista isäsi synttejä. Pikainen juttu. Okei. Älä silti toista mun synttejä. Mä oon tosi käsityöihminen, niin siksi mä
tykkääkin näistä, kun me itse koskaan tämmösiä. Se oli musta hyvä, mä olin laista Riitta ja Pirja, ne pisti hakaneella, että noin rinnassa sen Mitä menee, että mä muuten tyttärit vielä niin kuin varapäivä?